Moro vaan ja tervetuloa seuraamaan taas suunnistusvideoa. Eli tää reeni oli tämmönen Helsingin suunnistajien viikoittainen lauantaina talvisin pidettävä reeni. Ja tässä oli samalta lähtöpaikalta 7 vetoa, yhteensä 9 kilsaa vetoja, ja tällä videolla on nyt niistä 4 ensimmäistä, eli siihen asti kun GoPro-akku riitti. No heti ykköselle niin pikkasen huono lähtösuunta. Oli ihan kevätlaitumilla tässä, kun viimeksi suunnistanut Suomessa metsässä joskus syksyllä. Niin ei oikein muistanut, että miten tää homma toimii. Ja ehkä enemmän oli ongelmia vielä tuon metsässä etenemisen kanssa. Et suunnistus nyt on sillai suht simppeliä hommaa, mutta se metsässä eteneminen vauhdikkaasti on vähän vaikeeta. Oli tarkoitus tehdä vauhtikestävyystreeniä, mutta katsoin reenin jälkeen, että oli ollut kokonaiset 12 minuuttia vauhtikestävyysalueella syke. Eli ei vaan riittänyt metsässä juoksutaito siihen, tai suunnistustaito tai yhtään mikään taito. No tossa nyt oltiin viivasta sivussa sitten huonon lähtösuunnan takia jonkin verran. Että vaikka tossa eteneminen oli melkein viivan suuntaista, niin silti ajautui aika kauas viivalta, ja kun oli vielä tuossa varsinkin alussa niin vaikeaa se liikkuminen, niin ei ihan tarpeeksi ehtinyt lukea karttaa, että olisi sitä kartasta sitten saanut kiinni, että nyt ollaan vinossa. No tulin kuitenkin tuohon laakelle alueelle, mihin pitikin tulla. En vaan tiennyt, että on tuolla vasemmalla. Sitten näkyy tuollaista avokalliokumparesysteemiä, ja tietenkin oletin ja toivoin, että se olisi toi, mikä tuossa on just tänne rastiympyrää. Sitten kun lähdin siitä vähän niin kuin vasemmalle päin, niin tajusin, että ei, että kyllähän mä oon täällä nyt jossain ihan väärässä paikassa, että kun täältä lähtee mäki, vaikka pitäisi vähän niin kuin se laakeen jatkua. No sitten mä tossa kohtaa katsoin, että joo, että tuolla näkyy tommonen kumpare eessä ja välissä on vähän tollaista pystyvihreetä, niin taianpa tietää missä on. No siitä sitten vielä vähän omituinen lähtösuunta. Palasi vähän liikaa rastiväliviivaa kohti, kun olisi tosta voinut mennä suoraan rastiakin päin. No tässä kohtaa sitten hyvä suunta rastille päin. Mulla oli jotenkin väärät asetukset kamerassa tässä reenissä, niin tää on nyt videoeditointiohjelman vakauttamaa kuvaa. Ja mä en itekään oikein vielä tiedä, miten se toimii, kun tää kone ei ihan pyöritä tätä videoa tässä editointisovelluksessa hirveän hyvin. Ja katsotaan sitten, kun video valmistuu, että onko tää julkaisukelpoinen, mutta selostellaan nyt kuitenkin, niin tulee analysoitua. No siellä rastikivi näkyykin jo. Toi oli aika selkeä, kun tossa oli toi puikulan muotoinen avokallio kumpare just ne rastia ja iso kivi. No nyt kakkoselle oli helpompi ottaa hyvä lähtösuunta, kun ei tarvi muuta kuin lähteä tonne vähän harjannetta pitkin. Noita avokallio huippuja pitkin vaan, ja kompassi tietysti tukena siinä. Tossa olisi ollut vaara tietysti, että olisi lähtenyt tonne vähän liian oikeallekin. Niin piti vaan itsensä lähellä vasemmalle kaartavaa, vasemmalle taittuvaa rinnettä, niin homma toimii. Tässä oli aika paljon tällaista ylös-alas menoa, että se ei kyllä todellakaan ottaa menoa ainakaan helpottanut mun osalta, mutta sitten tosta alkoi nyt semmonen vähän vauhikkaampi kalliopätkä, niin pääsi siinä itekin pistää muutama juoksuaskeleen. Tää oli selkeä. Nenää pitkin. Laaketaan nenää pitkin alas ja sit sieltä vaan sitten oja yli ja matka jatkuu samaan suuntaan. Sen lisäksi, että oli vähän väärät asetukset kamerassa, niin mulla on myös nyt ensimmäistä kertaa uusi mikrofoni käytössä, niin
Tässä on ollut vähän asetusten kanssa hakemista. Oikeastaan tääkin homma selviää vasta sitten, kun olette video äänittänyt ja olette laittanut kommentteihin, että miltä kuulosti. Ja voin sitten säätää seuraaville videoille vielä paremmaksi. Eiköhän tää ole ainakin ihan ok verrattuna siihen, että puhelimella äänittää. No tossa oli helppo pätkä, kun nousi notkoon ylös ja pysyi siellä mäkien välissä tuolla tasaisella alueella. Todella simppeli ja muuten olisi voinut pitää ihan vauhtiakin, mutta kun oli noita poikittaisia puita, niin eihän mä sitten siihen pystynyt. No kiipesin sitten tuohon mäelle, kun ajattelin, että ehkä siellä avokalliolla on nopeampi edetä. Ja varmaan tässä tapauksessa olikin. Mutta samalla lailla pystyy edelleen seuraamaan tuollaisia johdattelevia muotoja. Nyt vaan mäen päällä eikä mäen alla tai mäkien välissä. Eli ensin tämän mäen päätyin ja sieltä sitten näkyykin seuraava avokalliokumpare, jonka taakse oli sitten tarkoitus mennä. Ja tuolla näkyykin noi vastakkaiset jyrkänteet, niin se oli simppeli rasti, tosi selkeä, kun koko välimitalla oli johdattelevaa muotoa. Tossa sai sitten taas hyvin suunnistuksen kasaan se ykkösväli hapuilun jälkeen. No sitten melkein täyskäännös ja hain tästä tätä avokallioa rastiväliä alkuun, sai pienen pätkän taas vähän helpompaa juoksua ja ehti lukea hyvin karttaakin siinä samalla. Tääkin oli silleen ihan simppelioloinen väli, että tuolta vaan seuraavalle avokalliomäelle ja hyvällä suunnalla siitä yli ja sitten ties, että toi polku tuolla pysäyttää ja sen kohdalla saa varmasti kiinni ihan tarkalleen, että mistä kohtaa on lähdössä tonne sitten maalimäkeen ja lähtömäkeen. Et tässä mä en ollut ihan niin tarkasti kartalla, että lähinnä vaan pidin suunnan kompassilla ja etin juostavaa pätkää ja sieltähän löytyi tuollaista ihan mukavaa avokallioa. Sitten alkoi jo toi rinne vähän houkuttaa, niin lähdin sitten laskee sinne. Olisi ehkä voinut pikkasen pidempää tulla tuolla mäen päällä ja olisi voinut kiertää tuota notkoa, mutta laskin nyt sitten kuitenkin alas. Ja tossa kohtaa sitten ties hyvin, että missä on. Ettei muuta kuin seuraavaa mäkeen vaan. Ja sitten halusin pitää sitten tuolla oikealla näkyvä avokallion huipun sillä sopivasti oikealla puolella, että kun on vaan tarpeeksi lähellä sitä seuraattaa rinteen muotoa, niin pitäisi keskusrasti näkyä, kun siellä on sitä väkeäkin niin paljon. Ja oli kerran jo tänne lähtöön tullessa tullut aika samaa reittiä. No se oli ensimmäinen veto, sitten seuraavaa. Nyt olisi tarkoitus mennä ykkösellekin vähän suorempaan. Eli ihan tonne uudelle alueelle lähti tää veto. Eli nyt oli tärreeni ensimmäinen kerta, kun tänne päin lähin. No tossa oli alkuun mukavasti just tollanen puikulamainen avokalliomäki, mitä pystyi seuraamaan ja auttoi just sekä juoksua että suunnistusta hyvin. Sitten tarkoitus oli mennä tuohon seuraavien avokallioiden reunalle ja viivaa pitkin kohti rastia, mutta jotenkin alkoi taas toi rinne houkuttamaan ja lähti kartaa tonne vasemmalle. En tiedä mikä noissa rinteissä oli nyt, kun teki aina mieli tiputtaa sinne ihan liian aikaisin. Eihän mä tossa edes
heti alhaalla tajunnut, että mä olin tullut liian aikaisin alas, niin mä vähän ihmettelin, että missä mä oon, mutta sitten heti vaan, tai aika äkkiä kuitenkin tajusin, että joo, että tulin vaan vähän liikaa vasemmalle ja lähdin sitten suota seuraamaan tossa. Se oli ihan järkevä kuitenkin koukata tosta polulta jo vähän ennen rastiväliviivaa tonne vasemmalle, niin pääsit tosta seuraavaan mäkeen nousemaan tuollaista mukavaa reittiä. Tai ainakin kartalta katsottuna mukavaa. Ja ihan hyvin tosta pääsikin. No sitten vaan katse kohti avokallioita ja se oli aika hyvin näkyykin tossa sitten heti kun mäelle nousi, että missä siellä kannattaa juosta. Koitin pitää tossa tasoa ja siellä näkyykin toi pieni suotasanne rinteessä. Pidin sen oikealla puolella ja seurasin avokallioa vasemmalla. Sitten halusin nähdä tosta seuraavat noi kumpareet ja kiveen. Ne näkyykin sitten ihan hyvin suht pitkältä. Ja sitten sen jälkeen taas tavoitteena nähdä seuraava avokalliokumpare, joka on tuossa rastiympyrän reunalla. Ja siellä se vähän paistoki metän takana. Sitten sen jälkeen ei oikeastaan enää ollut muuta kuin tarkalla suunnalla kohti rastia ja toivo, että näkee tuon kumpareenne rastia ja sehän näkyykin ihan hyvin. Sieltä se lippukin sitten näkyy ja rastipistekumpare, joka ei ollut mikään valtavan massiivinen, niin ihan hyvä, että näkyy toi lippu. No sitten tämän vedon kakkosväli. Toi näytti kyllä kartallakin jo aika tukkoselta. En oikein keksinyt, että mistä toi kannattaisi mennä, että pääsis nopeasti. Siellä oli joku mennyt tuolta ihan tiheikkö suonotkon kautta ja oli ollut selkeästi nopeampi kuin minä esimerkiksi. Toi oli varmaan niin hidas sit toi rinne, mistä mä menin. Ja mua taas pelotti toi vihreä notko enemmän. Toissa pitää nyt tajuta, että on tää tämmönen kivikkoinen ja jyrkkä rinne kuitenkin hitaampi. Varsinkin tällain talvella, kun noi tiheikötkään ei ole ihan niin pahoja, kun ei ole mitään lehtiä tai muuta. Tässä näkyy just se ehkä rutiinin puute tähän suomalaiseen metsäsuunnistukseen. Kyllä mä veikkaan, että olisi joskus loppukesästä tajunnut mennä tuolta alempaa. Ja tää oli aikamoista vuorikiipeilyä ja en mä oikein ihan tarkalleen pystynyt edes lukemaan tuossa karttaa, kun halusi vaan edetä, mutta tiesin sen, että tää ison mäkikukkulan jälkeen sitten pitää alkaa katselemaan, että millä korkeudella sitä on ja pitääkö nousta vai laskea rastille. No huomasin sitten, että on vähän rasti yläpuolella ja kävin hakemassa rastin sieltä pois. No en ottanut oikeasti pois, mutta kävin leimaamassa. En käynyt leimaamassakaan, mutta kävin rastilla. Joo. Sitten tämän vedon viimeinen väli. Tossa heti huomasin, että on taas ihan hyvin tuollaista johdattelevaa settiä tuolla, että pitää päästä tuo ensimmäisen ison mäen vasemmalle puolelle tonne suonotkoon ja oikeastaan sitä samaa notkoa sitten
ihan tonne lähtö- ja maalipaikalle asti. Tuolla suolla oli kyllä ihan hyvä juosta. Oikeastaan paljon parempi omasta mielestä kuin tuolla mäen päällä, ellei ole sitten ihan kunnon avokallio. No sit vaan jatkoin suota pitkin ja oottelin, että milloin tulee poikittainen polku vastaan ja halusin sitten päästä tuohon oikeanpuoleiselle polulle, mutta lähdinkin sitten tuolle vasemmanpuoleiselle ja no ei se mitään. Jatketaan vaan rastivälisuuntaisesti ja tossa oli ihan hyvä juosta kuitenkin, mutta sitten halusin palata sinne polulle takaisin, kun Syrjäläisen Arttukin oli sillä polulla, niin ajattelin, että siellä on varmaan ihan hyvä olla. Tämähän on käytännössä samaa notkoa tosiaan, mikä lähti tuolta ihan rastivälialusta asti, mutta tuossa oli vielä nyt se polku helpottamassa entisestään. No sit seuraava vähän leveämpi suoalue. Siellä sit vaan vähän piti hakea katsella, että mistä olisi hyvä mennä, mutta no löysin sit sellaisen vähän hitaamman reitin kuitenkin, että Arska pääsi kuittaamaan paremmalla mikroreitin valinnalla ja huomattavasti kovemmalla vauhdilla. Tässä vaan sitten rohkeasti suon loppuun asti siellä alhaalla ja siitä rinteeseen nousemaan. Sillä lailla, että pysyy toi rinne sen suuntaisena, että on menossa oikeaan suuntaan. Eli tonne vähän niin kuin oikealle nousevaan rinteeseen oli tarkoitus nousta, niin sinnehän mä sitten nousinkin ja vähän laakeampaa mäkien välistä aluetta pitkin sitten vaan keskusrastille. Se oli aika helppo aina löytää, kun oli noita takkeja ja ihmisiä niin paljon. Ja oli kuitenkin jo käynyt siellä pari kertaa. No sitten kolmanteen vetoon päästi Artun lähtee joku ehkä 15 sekuntia eteen. Tai eipä sitä enää näkynyt. Tässä oli mulla sellaisia haasteita, että toi aurinko häikäsi jotenkin aika paljon ja sitten vielä lisäksi just tippui jotain hikeä kameran pannasta silmille, niin eihän mä nähnyt yhtään mitään. Piti vaan mennä ihan fiiliksellä ja jollain ihan ihmesuunnalla. En mä kompassiakaan oikein pystynyt katsoa, niin katsoin vaan, että aurinkoa kohti. No sit tuolla mäen päällä näkikin jo vähän paremmin, niin pystyi paikantamaan itsensä ihan kartalta. Ja oli mukava huomata, että olin ihan viivalla, vaikka tuohon alkuun oli tullut tommonen pieni kaarros. Sitähän mä en siinä kohtaa vielä tajunnut, mutta nyt huomasin. No tossa tärkeitä kohteita ne rasti ja toi pieni avosuo pyöreä tossa, mikä näkyykin justiinsa. Ja sitten vasemmalla tommonen puikula kumpare. Sitten mä olisin halunnut nähdä tuon jyrkänteen rastiympyrässä ja sitten tuolla oikealla puolella oleva kumpare nenäsysteemin. Ja niiden avulla ajattelin, että löydän rastille. No vasemmalta löytyi toi puikulakumpare. Todella mutkittelevaa edelleen toi mun meno tuolla. Sitten näkyy tuolla oikeallakin vähän sitä nenämuodostelmaa. En ole ihan varma tajusinko jyrkännettä tosta. Mutta tiesin kuitenkin, että tossa rastin pitäisi olla aika lähellä.
Siellähän se olikin pystyvihreän seassa oikeastaan. No sitten jatkuu tämän treenin teema, eli tuollaista johdattelevaa muotoa aika pitkälti. Ja ajattelin, että menen pientä tasannetta jyrkänteiden alla alkumatkan. Noi ihan tasaiset alueet on kuitenkin ollut ihan kohtalaisen juostavia. Ja sitten toi mäen päällinen näytti siltä, että se voi olla vähän ylös alas rynkytystä, niin en sit halunnut sinne mennä. No, pysyin tossa ihan hyvin jyrkänteiden alla ja sieltä sitten löytyikin tollaista vähän hidaskulkuisempaa, mitä olin odottanut tolla reitillä. Taistelin kuitenkin sitä sitten jotenkin läpi. Varmaan olisi ollut parempi mennä vaan tonne mäen päälle heti. Nyt näin jälkikäteen se on hyvä sanoa. No sitten jokinotkoa. Sitten tossa mulla ei ollut oikeastaan ihan kovin tarkkaa suunnitelmaa, että miten tästä jatketaan. Jotenkin ajattelin vaan, että no, nousen tätä notkoa nyt jonkin verran ja lähden sitten jostain kohti rastia. Ja se nyt ei ole ikinä kovin hyvä lähtökohta, että kyllä tässä olisi ihan hyvin voinut tehdä joku tarkemmankin suunnitelman, kun tässä on ollut ihan hirveästi järkeä lähteä tästä kohtaa nousemaan. Että olisi voinut hyvin jatkaa vielä pikkasen ehkä pidempään ja kiertää tätä ensimmäistä mäkeä vähän. Mutta menin nyt kuitenkin sinne ja sit kun ei ollut ihan selkeää suunnitelmaa, että mistä nousen tänne mäkeen, niin eipä ollut sitten suunnitelmaa siihenkään, että miten sitä eteenpäin. Niin nyt se meni sitten vähän sellaiseksi, että lähdin vaan suunnalla kohti rastia ja ajattelin, että kyllä siellä sitten jotain on, mistä rastin löytää. Eli en tiennyt ihan tarkalleen, että missä meen. En tajunnut, että on just tossa, onko toi nyt Suojuotti nimeltään, niin en tajunnut, että on siinä. No mä kuitenkin muistin, että laakea alue on aika selkeä, sama kuin ensimmäisellä vedolla. Nyt mä tiesin, että mä oon siinä reunalla. Ja aloin olemaan aika hyvin kartalla taas. Sitten mä halusin nähdä just noin isot mäet tuolla taustalla. Kun mä en ihan näitä kaikkia kumpareita tässä osannut hahmottaa, mutta en tiedä mitä tuossa tapahtui. Lähdin vaan ennen rastia ihan liikaa tonne vasemmalle ja sitten tajusin, että joo, nyt ollaan ihan vasemmalla ja no tää oli taas tämmönen, että eihän tässä ollut niinku mitään järkeä. Aika helppo rasti, kun tuolla olisi takana ollut just toi iso avokalliokumpare apuna, mutta ei kelvannut apu. No sitten halusin lähteä kiertämään tiheikkösuota. Olisi toi kyllä ehkä kannattanut mennä ihan suoraan tai kiertää sitä suota ehkä tuolta vasemmalta pikkasen. Lähdin kuitenkin kiertämään, niin se oli alku selkeä vaan poikittain yli tosta ojanotkosta ja sitten rinteen suuntaisesti kohti noita kumpareita. Ja noi suot oli tosi selkeitä, niin se oli ihan helppo löytää toi oikea väli tosta. Ei ollut kovin hyvää kulkusta, että lähdin kiertämään sen takia, että olisi parempi kulkusta. Ei ollut. Eli ehkä vähän turha kierto just sen takia. No tosta vaan sitten mäelle ylös ja siellä katsoo sitten uudestaan, että mikä tilanne. No tuolla näkyy just toi
oikealla oleva suo ja sit vaan kompassilla kohti maalia. Sitten ei ollut ihan hirveä tarkka suunnitelma tuossa kohtaa, niin tulikin tommoset jyrkänteet vastaan ja piti ne sitten vielä jotenkin kiertää. Tai ei tullut isoa kiertoa sitten siihen onneksi. Ja samaa reittiä tosta maaliin kuin edelliselläkin vedolla suunnilleen. Vähän täällä enemmän vasemmalla, mutta melkein samaa. Tässä kohtaa oli jo niin tuttu tää keskusrastialue, että sinne pystyy vetämään aika sokkona tosta. No sitten 4. veto eli viimeinen tällä videolla. Tää olikin vähän erilaista. Meni tonne vähän kauemmas ihan uudelle alueelle ja tähän ykkösvälille heti tarjottiin jopa polkua. No, jos joku mut tuntee, niin tietää, että kyllä mä sen polun otan, jos sitä tarjotaan. Eli alkuun vähän tonne samaa suuntaan kuin toisellakin vedolla, mutta ei sit kuitenkaan ihan pikkasen enemmän vasemmalle. Tossa oli ihan hyvä suunta mulla, kun halusin tuohon yli pääsemättömässä suon päätyä. Nopein reittihan olisi ollut tuolta järven yli, kun se oli jäässä. Mä en ihan siihen jäähän luottanut, vaikka sillä pilkkikisat olikin. Kun ei ne pilkkiät vissiin ikinä uppoo jäihin, vaikka kuinka ohutta ois. Tai joku sieltä meni liveloksin mukaan ja oli ollut kyllä hyvä, nopea reitti. Selitetään vaikka sit sillä, että kuvitteli, että on kesä- ja kisatilanne, niin en olisi silloin lähtenyt uimaan sieltä. Mutta tosta löytyi hyvä reitti ton suon yli ja sieltä tulikin polku vastaan ja sit vaan polkua pitki, aika pitkän matkaa. Yleensä kuitenkin polulla pystyy juoksemaan ihan reippaasti, mutta nyt oli niin huono tilanne koordinaation kanssa, että ei oikein tuossa polullakaan saanut itseensä sinne vauhtikestävyysalueelle ja tuossa tuli oikein pysähdyttyäkin, ettei kengät kastu. Täytyy vissiin vähän käydä tuolla metässä vielä ennen noita kevään metsäkisoja. No tossa mä sitten hetkeksi aikaa hukkasinkin ton polun, kun oli niin hyvä kulkusta metsää, mutta lähdin sitten kuitenkin palaamaan sinne polulle takaisin, ettei mene ihan sooloiluksi. Sitten tossa polun käännös tiesi, että kohta tulee paikka, missä pitää olla ainakin jonkin verran tarkkana. Sen verran ainakin, ettei lähde nousee tonne seuraavaan mäkeen. Ja ajattelin myös, että tässä voi olla vähän sellaista, että polku saattaa kadota alta, kun nämä rantapolut on aina välillä vähän sellaisia, niin varauduin sit siihenkin. Ja en oikeastaan edes tiedä, juoksinko polkua vai en, mutta ainakin polun suuntaisesti. Ja sit kun lähti toi seuraava mäki nousee, niin sitä löytyikin toi poluhaara ihan mukavasti. Yllättävän selkeä. Tässäkin vähän polku katkes, mutta luki sitä mäen rinnettä siinä, niin ei mikään ongelma. Ja nyt on taas selkeätä polkua suoraan alaspäin. T-risteykseen asti ja siitä vaan samoilla vauhdilla ylös. Eli tossa oli tavoitteena lähteä nousee tosta poikittaiselta isolta polulta ihan vaan suoraan ylös tonne rastiympyrän reunassa oleville avokalliokumpareille. Ajattelin, että ne on varmaan tosi selkeät kohteet tuolla rinteessä, kun siellä ei oikein mitään muutakaan oo. Ja sit sitä kautta haluan löytää ton polun, mikä menee tosi lähelle rastia. No mutta tässä noustessa sitten kuitenkin kävi vähän semmonen, että lähdin kiertelee
totakin viikkoa, vaikka en sit kuitenkaan kiertänyt sitä kokonaan. Taas tollaista turhaa kaartelua olisi vaan voinut mennä suoraan ylös. Mutta minkä sille tekee, kun on niin vaikeeta mukaan toi suunnistus. No sit pääsi onneksi tosta jyrkimmästä rinteestä ohi, niin pystyy alkaa kattelee vähän eteenkin päin ja siellä näkyykin noi avokalliokumpareet, mitä halusinkin nähdä. Ja kyllä näkyy tosi pitkälle aina välillä, että siitä semmonen vinkki, jos itsekin menee joskus suunnistaan, niin kannattaa katsella välillä kauas. No sit löytyi toi polun tyyppinen sieltä ja tiheikö, vähän tuon vasemmalle jäävän tiheikö suoalueen ohi ja sieltä sitten rastia kohti. Oli ihan selkeät noi kumpareet, niin se oli helppo löytää. No sitten oli taas kiertoa tarjolla ja kyllähän tällä välillä pitää tonne tielle mennä ihan ehdottomasti. Mun mielestä ei oikein mitään järkeä tollasilla väleillä mennä suoraan, vaikka aika moni noita menee suoraan. Niin kyllä se, jos se on tietä pitkin edes yhtä nopea, niin kyllähän se kannattaa siellä säästää niitä metsässä vaadittavia lihaksia ja vähän aivokapasiteettia ja pystyy tarvittaessa lukemaan välejä eteenkin päin. Suunnittelee vaikka jotain reitinvalintoja johonkin pitkälle välille, jos tykkää sellaista tehdä. No tossa nyt ei sinänsä ollut hirveästi eteenpäin suunniteltavaa, kun ilkas vaan, että seuraava väli onkin ihan suoraan mentävä väli. Ja oli vielä tämän vedon viimeinen. Eli ainut tehtävä tossa oli sitten katsoa, että mistä kohti lähtee tieltä, niin siinä mä vaan katoin noita mäen muotoja ja tossa kun näkyy oikealla, että toi mäki tuli lähelle tietä tuolla jyrkästi, niin siinä kohtaa tiesi, että tästä vaan taittaa metsää ja rinteen suuntaisesti kohti kiveä, mutta sitten vähän meinasi hämmentyä, kun ei oikein mitään kiveä meinannut löytyä, mutta se olikin sitten vähän pienempi kivi vaan. Ja rastilippukin oli vielä sillä kiven takana. No sitten ei muuta kuin tarkalla suunnalla vaan suoreunaa pitkin kohti seuraavaa väliä. Tässä alkuvälistä ei sinänsä ollut hirveästi mitään luettavaa, että oli ihan puhtaalla kompassisuunnalla vaan ja ajattelin, että vedän tonne poikittaiselle polulle asti vaan se enempää karttaa miettimättä ja sit siitä polun mutkasta saa hyvin jatkettua. Tässä oli ihan mukava edetä tämmöisellä tasaisella soistuvalla alueella. Sitten vielä kun tuli toi takarinne vastaan, niin sitten mä ajattelin, että no tuossa toi vasemmalla puolella oleva vähän valkoisempi nenä niin lähellä, että käännänpä kuitenkin sinne. Ja luin sitten kuitenkin sitä karttaa jonkin verran ja en tiedä oliko hyötyä, että käänsi tonne vasemmalle, kun ei siellä sitten kuitenkaan ihan niin paljon parempi kulkukelpoisuus ollut, että olisiko ollut kuitenkin parempi vaan mennä raivolla vaan sinne polulle ja jatkaa sieltä suunnistamista. Ei tässä ainakaan hirveästi hävinnytkään. No nyt mä tiesin jo tuossa mäkeä laskiessa, että mä tuun just siihen polun mutkaan, mihin pitikin löytää. Sitten pystyy vaan jatkaa sitä suoraan yli. Sitten oli tarkoitus löytää pientä polun pätkää tuolta seuraavasta ylämäestä. Mä jotenkin katsoin, että siinä tuossa notkossa pitäisi olla polku, mutta nyt kun jälkikäteen katsoo, niin ei siinä pitänytkään olla polku, niin ei ollut sit mikään ihmekään, ettei siinä ollut polkua.
No sit mä onneksi pääsin yli siitä, että siellä ei ollut polkua ja jatkoi ihan suunnalla vaan kohti mäen huippua. Se on mukava, että on tuollaisia selkeitä kohteita matkalle, että tonne vaan mäen korkeammalle kohdalle ja siitä samaa suuntaa kohti rastia, niin teoriassa aika simppeli väli hoitaa kunnialla. Mutta näillä laakeilla mäillä nyt pystyy tapahtumaan ihan mitä vaan. Pitää olla silti aika tarkkana koko ajan. No sieltä löytyi se mäen huippu. Ja oli just suunnassa tässä kohtaa. Sitten ei muuta kuin alas vaan samaa suuntaa. Tuossa alamäessä ei ihan hirveästi pystynyt mitään karttaa tai kompassia katteleen, niin koitin vaan pitää juoksun suorana ja no kyllä se melkein onnistui. Vaikka toi vähän tonne vasemmalle kepsin mukaan heittikin. Sitten ei tossa suolla oikein pystynyt muuta tekemään, kun menee sitä yli ja sama homma tuohon seuraavaan mäkeen, että ei siinä ollut oikein muuta tehtävissä kuin kiivetä ylös ja sitten ylhäällä katsoa, että missä ollaan. Tässä kävi kuitenkin niin hyvä tuuri, että suunta oli ollut ihan vahingossa sen verran hyvä, että tuli siihen suoraan rastipisteelle. Sen tiesi, että tuon kumpareen takana se rasti tulee olemaan. No sitten rastilta vaan oikeastaan samaa suuntaan ja polkua kohti. Tuossa oli tarkoitus mennä toi alkupolkua ja sitten vaan tonne avokallio mäkien päälle ja viivaa pitkin oikeastaan loppumatka. Nämä oli kyllä mukavia avokalliomäkiä, kun siellä pystyi juokseekin ihan hyvin. Veikkaan, että ainakin puoli minuuttia siitä 12 vauhtikestävyysminuutista tuli tällä pätkällä. Siinä oli vähän ruuhkaa, mutta pääsin kuitenkin ohi ja sit vaan koitin pitää suunnan hyvänä ja siellä näkyykin jo seuraava mäki, mihin lähdin sitten nousemaan. Sitten oli tarkoitus mennä mäenlaen vasenta reunaa, että pysyisi mahdollisimman lähellä viivaa, mutta oli sitten kuitenkin sen verran parempi juoksukelpoisuus tässä vähän oikealla, että menin sitten ihan sieltä huipulta. Aika pieniä eroja, mutta tuossa oli hyviä aikaa miettiä sellaisiakin, kun oli niin hyvä juostavuus. No sitten taas tutulle alueelle ja tuttuun maaliin. Ja tää video olikin sitten tässä. Laittakaa tuosta mikrofonista vaikka jotain kommenttia, että miten pitää säätää vielä. Kiitos.